Se on Markus tässä taas, terve! Ja taas ollaan Ylläksellä pyöräilemässä. Nyt onkin näköjään vähän viileämpi keli, mitä sä mietit, pitäisikö tässä lähteä hakemaan varulta takki mukaan. Näinhän mä taidan tehdä. On vähän pilvessä ja tuntuu heti viileältä alkuun. Otetaan kohta uudestaan. Olihan mulla vähän jotain muutakin unohtunut kuin takki. Takilla on toki reppuun, mutta ajattelin, että lämmin tulee kuitenkin tässä pyöräillessä, mutta jotain puuttuu päästä ja käsistä, että hanskat nyt täytyisi olla ihan välttämättömät, mutta kypärä nyt olisi aika hyvä olla, kun meinasin lähteä tuosta Ylläksen yli pyöräilemään. Eli tosta nyt vähän laiskottaa ja vedän sen pyörätietä pitkin tonne Ykköselle ja siitä sitten Ylläksen yli ja lasken sitten toiselle puolelle. Ja toisella puolella pitäisi nähdä sitten uusi tuttavuus minulle silleen niin kuin fyysisesti, virtuaalikaveri, jonka osa syyllinen olen siihen, että tämän päivän paluureittiä, niin hän nyt tässä lomallaan sitten pyöräilee. Siellä on paikallinen liikenneruuhka. Eli en tarkoita nyt näitä kävelijöitä ja pyöräilijöitä, vaan noita kolvea jamppaa, jotka patsastelee tossa. Jaha, siinä on taas yksi poika. Ne on muuten kaikki poikia, mitä täällä näkyy tälleen kesäsaikaan. Tytöt hengaa tuolla metsässä ja pojat tulee kylille humpalle. Eessä Ylläs ja tuosta pitäisi mennä yli. No, olisi pitänyt sittenkin lähteä sortsessa tai ottaa edes mukaan ne. Tässä on nyt jo, mitä mä oon tullut, 3 kilometriä ja nyt on jo kuuma. Niin, nyt ollaan täällä Y1 alla ja kuten näkyy, niin tähän on tyrkätty tämmöiset aidat. Ja tälle on ihan syy, koska yliinnokkaat laskettelijat tulee tänne jonoon jo kesällä. Nyt on 7 kilometriä tultu ja noin 200 metriä noustu ja siitä sitten vaan lähdetään rinnettä ylös. Eihän toi pahakaan ole. No ehkä vähän huijataan ja vaikka tuossa on tommonen ympyrä, niin mennään silti fillarilla, vaikka tästä nyt kai käsittääkseni teoriatasolla saisi tuon merkin mukaan fillarillakaan ajaa, mutta koska toi reitti ohjautuu tälle tielle tuolta vähän matkan päästä, niin eiköhän tästä voi mennä. Eli autolla ei saa mennä, eikä oikein pääsikään, koska tässä on tuo portti, joka estää menon, mutta fillarilla ja kävelle. Aika lepposa mäki. Näköjään tää ohitusreitti on oikein sorastettu nykyisin. Vois kuvitella, että ihan tarkoituksella. No niin, se on sitten kohta taas asfalttia edessä. Nyt alkoi mennä jo tänne vähän niinku avustuksen puolelle tämä homma. Aika jyrkkä. Huhhuh. Se on kyllä kova jätkä. Joka pitää ton ilman sähköjä. Siinä livahti jo yksi palkki akkua, vaikka tuohon Y1 vedi hyvin vähillä avustuksilla. Mutta täällä on pitänyt laittaa kaikki peliin. Ja vielä on vähän olisi vielä jäljellä. Taas alkaa asfaltti. Täällä se ei ole mikään hieno juttu. Nythän mulla olisi vaihtoehtona olisi mennä joko tästä tai sitten vetää toi asfaltti tonne ylös. Nytpä kyllä. Mä taidan mennä tänne, koska mä en ole itse asiassa koskaan mennyt tätä. Niin käypä katsomassa, miltä tämä näyttää. Se nyt oli tietysti tekosyy, että pääsen menemään loivempaa reittiä pitkin. Tuollahan olisi tuolta ylhäältä olisi ollut sinänsä kiva, että olisi voinut mennä
noille laskea alas sen reitin, mihin pääsee hisseillä. Eli missä ei tule ketään vastaan. Mä en ihan varma, että yhtyykö tää niihin vaiko ei, mutta katsotaan. Sellainen hytinä, että voisi ainakin osan matkaa päästä semmoista. Tossa joutuu ehkä ottaa jonkun sartin kuvaa kohta. Nämähän ei ole täällä poroaitoja, vaan nämä on lumiaitoja. Eli estävät lumeen siirtymistä talvella pois rinteistä ja sitten kerää niitä niin, että voidaan siirtää rinteeseen. Kun sanoin tuossa alussa, että menen Ylläksen yli, niin en minä valehdellut. Ylläksen yli mennään. Vähän alkoi laiskottaa ja itse asiassa alkoi kiinnostaa, minkälainen pätkä tää on. Tämähän on paljon parempi kuin mitä kuvittelin ja luulin. Eli tää menee tästä Ylläksen ja Ylläksen keskisen lain välistä. Ylläksellähän on siis 3 huippua. Tuo varsinainen ylläs, sitten tässä vasemmalla tuo keskinen laki ja sitten kellostapuli on kans Ylläksen huippu. Tämähän on ihan mukavan oloinen pätkä. Oikein hyvä, oikein hyvä. Mukavaa soraa. Katsotaan millaisena jatkuu. Tää pätkähän nyt sitten, mitä nyt menee alas, niin tästähän pääsis kääntymään matkalta tohon Tuomikuruun. Ja jos niinku kattelee tuolta, taisi olla Ylläksen sivuilla vai missä oli reittiohje tälle polulle, niin että olisi semmonen kiertäisi ton keskisen laen, niin siinähän oli ohjeistettu toiseen suuntaan tää. Eli tuolta Tuomikurusta alas ja sitten kääntyä tänne, mutta kyllä mä näin äkkiseltä sanoisin, että tähän suuntaan on kivempi. Tosin siellä toisessa suunnassa on sitten toi kellostapulin kuru, joka on kyllä todella mahtava paikka mennä, mutta kyllä mä ehkä silti ottaisin tämän polun mieluummin alaspäin. Tuo mennään aika makee. Tuolta tulee nyt toi fillarireitti, niin otetaan loput sitä pitkin. Voi, tämähän on ollutkin kiva mennä koko matka. Siellä on hyndät. Mä menen kyllä hyndien sivusta. Tällä ei viitti mennä hyndistä. No, tosta voi mennä. Joo. Tämähän on kyllä aika kiva, että tulla vetää ilman mitään kamppeita tää pätkä. Oi, tää olisi tää kyllä kivaa. Musta tuntuu, että mun täytyy kyllä joku kerta ihan oikeesti tohon alamäkipyöräilyyn tutustua. Jos kävis kattoo, jos jostain saisi jonkun limonaadin tässä ootellessa. Ollaan meillä 11 jälkeen sovittu tärskyt ja nyt ei varmaan ole kyllä vielä ihan 11. Kota näyttäisi olevan auki. Löytyyhän sieltä kolajuomaa. Coca-Cola voisi ryhtyä mun sponsoriksi, kun mä juon tätä niin paljon. Paljon on takana? Kai sitä 580 suunnilleen yhteen. Paljon sä oot tänään ajanut? Kittilästä. Kittilästä? No oot sä jo aika hyvin tullut. Mut me mennään. Kultaisessa hanhessa. Niin just. Tuliko sä asfalttia vai? Joo. Mä luulen, että mä ajan koko päivän tänään asfalttia. Eikö meillä tuolla menossa Tuomikuruun? Niin, no se lasketaan. Mä tulin junalla Kemijärveen. Junalla Kemijärveen, niin oot sieltä sitten. Joo. Sitten täältä Iihin, Pello, Tervola. Joo. Ja sit se Stuukka tulee Iihin ja siitä jatketaan Tampereelle. Noniin, siinä onkin jo ihan jonnilainen. Mut kai tässä siihen 11-12 päivää niin 1600 kilsaa ja risat tulee. No aika kova. Kittilästä siirrytty Ylläkselle ja täältähän löytyy Markus paikallisoppaaksi. Nyt lähdetään tunturiin. Noniin, eikö mennä? Pitäisikö tosta vielä joku valokuva? Kato, mä osasin puhua 6 sekuntia. 80-luvulla viimeksi kesällä täällä ja muutama vuosi sitten oltiin laskettelemassa. Joo. Täällä on nyt tehty kovasti jotakin tästä piharemppaa, että... Joo.
Tää oli vielä viime kesänä aivan pelkällä hiekalla. Kyllä ne edistyy tässä näin. Nyt kun tuossa on tullut tuosta alamäkipyöräilystä semmonen niinku juttu. Onko ollut mitään tämmösiä haavereita reissulla, mennyt kumia puhki tai mitään? Vai ootko selvinnyt ihan ehinä? Ainoa tekniseksi murheeksi laskettava on se, kun haarukan laukkujen telineet, niin ruuvit oli löystynyt. Joo. Sä oot aika kevyellä varustuksella. Joo, eipä tossa paljon on muuta kuin majoituskamat ja vähän varavaatetta. Ja sulla on niinku telttaa ollenkaan, vaikka sä... On se tuolla peräporkkanassa. Joo, se on vaan pieni sitten. Semmoinen yhden hengen teltta, että joo. Hartioista jää 15 senttiä molemmille puolelle tilaa. Tuolla peräporkkanassa on se teltta. Saa hengittää vaan ulospäin, ettei ota katto kiinni. Joo. Sulla pitäisi olla semmonen, kun niitä on semmosia, missä on semmoinen vähän pienempi akku ja takarenkaassa toi sähkö, niin näitä mäkiä varten matka. Mä tiedä, katoiko sen mun eilisen sorttivideon? En oo varmaan, en oo eilistä nähnyt, ne muut mä oon kattonut. Siinä vitsailen, kun aika monta sähköpyöräkysymystä tullut. Jonkun semmonen vanhempi mies kertoi, että vaimo oli ihan varma, että mulla on sähköpyörä. Ja totesin siinä sitten, että ei oo, ja nostin pohkeet pöydälle. Joo. Ei, kun sehän on itse asiassa sillä lailla, että jos menee tuolle oikeasti pidempää matkaa, niin kyllä se sähköpyörä on vähän haasteellinen, kun sit varsinkin tämmönen, missä on tuossa keskiössä toi moottori, niin siitä tulee kitkaa siitäkin. Joo. Niin se on raskas kyllä polkea ilma. Että pitäisi olla sitten semmonen, mikä olisi tuolla takarenkaassa se moottori vain tai edessä. Että. Joo, ja sit tuolla korvessa, missä mä oon ajellut, niin että siellä mitään sähköä saa. Ei, siellä kun se loppuisi, niin sit olisikin ongelma. Kyllä. Joo, mäkin olen niille pari kertaa kokenut, että miltä se tuntuu tuolla, kun sähkö loppuu 10 kilsan päähän, mutta se ei ole vielä paljon mitään kuin siihen, että jos se olisi vaikka 50. Joo. Jos ihan pelkkää pyörän painoa ajatellaan, kun tää taitaa olla sen 9 kiloa. Ja toi on varmaan sen 19. Joo, sitä vähän yli 20 itse asiassa taitaa olla, ja näillä kaikilla rojuilla niin varmaan 25. Joo. No mulla on varmaan joku 13-14 kiloa. Joo. Ilman vettä kamaa tässä. Ja täällähän alkaa joku moottoritie meiltä. Tää on, kato, nyt alkaa tämmönen tuoreeltaan sorastettu tai kivituhkattu. Ei kyllä tässä, tää on varmaan syksyllä laitettu, siinä on jonkun verran on noita koloja. Terve. Tosta kun kääntyis vasemmalle, niin pääsis oikaisemaan, mutta vähän on enempi nousumetrejä vaan. Ehkä ei tällä kertaa. Tuolta mä tulin tänne. Joo. Toi on muuten jännä noista maanteista, kun silmä valehtelee tosi pahasti, kun on jotain semmoista 1%-2 nousua. Joo. Niin näyttää ihan tasaiselta. Tosi tasaiselta. Sitten pitää välillä Garminista tarkistaa, onks tää nyt nousuu vai onks mulla jalat loppu. Joo. Sähköpyörällä niitä ei huomaa muuta kuin sitten kun takaisin tullessa. Joo. No niin, nyt alkaa tää mukavampi pätkä. Tää on aika kevyttä tonne Tuomikuruun. Tämä on Tuomikuru. Vois hiukan harrastaa kuvaamista. Joo, tää on ihan, voi sanoa, että lievästi sanottuna komealla paikalla. Nyt tässä on sillä, että tosta jyrkkä alamäki tuohon rotkoon ja sit lähtee toi jyrkkämäki tonne. Siinä on tonne, jyrkkää on tohon saakka siitä, minkä näkyy
Siitä se on ihan poljettavaa sen jälkeen. Ylämäkeen joku vajaa kilsa ja sen jälkeen on sitten 3-4 kilometriä alamäkeä. Eli vielä täytyy pitää kengäs hyvin tiukassa, kun kiipeä. Pidä ajaessa nää aika löysällä. Joo. Mut sit tollasia kun kävelee, niin se on pakko pistää tosi kireelle, muuten on rakot. Aivan, niin justiinsa, joo. Eikä jos näin tiukalla kun pitäis ne koko ajan, niin veri ei kiertäis kohta. Joo. Poron paskaa taas aika ansiokkaasti kertynyt tänne. Terve. Kuinka pitkälle tuo hurja polki, ei kovin pitkälle. Hop. Mä oon nyt vähän tälleen ikävä ja poljen tämän tonne Jyrkimän yksinään annan kävellä, koska mä en tykkää kävellä. Nyt alkaa loppua pikkuhiljaa ylämäki ja alkaa ensin hetken aikaa tasasta ja sitten huomattavan pitkä alamäki tonne Kesänkijärvelle saakka. Eli tästä ei tarvitse about 4 kilometriä juuri polkea. Onko vielä kaikki pullot? Hyvää päivää. Joo, pääset videolle. Saatas päästä 2:lle. Sä oot ihan lähtenyt noin jalkapatikassa. Kyllä. Tää on parasta. Joo, tuo hullu on ajanut jo 500, monta se oli ajanut. Melkein 6. Tiistai-aamusta. Mitenkä se runko kestää? Hyvin se kestää. Tää on hiekkatielle tarkoitettu. Et ei se silleen maastopyörästä eroa loppujen lopuksi ihan hirveesti. Siinä on etuhaarukka on ihan normaali levy. Joo. Maantieteen. Aika pitkällä. Joustoa löytyy satulatolpasta, muuten ei. Ja tietysti no aika pienet paineet renkaassa, että siitä saa nyt vähän mukavuutta. Joo, ei levyjarru. Joo. Tuo vara. Kyllä. Ihan väärä. Ei, mä olen tässä silleen, voi kuvata, kun sä kävelee ylämäkiä. Ja sit kun mun loppuu akku, niin käännyn kotiin. Kyllä. No, jatkakehan peivaa. Joo, Minä kerron tuonne toiseen. joo. Niin pitäisikö mun sanoa, että on mullakin sen verran sähköpyörä, että on sähkövaihteet, niin melkeinhän se sitten On se melkein sama, joo. Joskus kun tuot toisen kerran, niin kannattaa käydä laskemassa toi alas. Tuolta vasemmalta vai? Kumpaan me lähdetään? Mennään oikealle. Joo. Oikealle. Tuolla on tylsiä laskuja, mutta toisen kerran kun tuut, niin toi kannattaa tulla tähän suuntaan. Joo. Ylöspäin se ei ole ollenkaan niin kiva. Se on mäkeä koko matka. Joo. Jotkut urheilee. Joo, niitä löytyy aina. Mut joo, tää menee nyt, tästä on nyt sitten, mitä tästä on? 2-3 kilsaa Kesänkijärvelle ja Joo. yksi Onko siinä, mitä nää nyt on? kahvila. Ei kun pitkospuita vai ei siinä matkalla? Ei ole. Joo, hyvä. Mieluummin en aja niitä. Joo, meillä ei yksi silta on. Joo. Siinä nyt näette, että kyllä täällä pystyy menemään muullakin kuin fatbikella, että voi olla tommonen gravelikin, millä aivan hyvin pääsee.
Täällä on näitä väärään suuntaan menijöitä yllättävän paljon. Oliko käsille? Käsihuilut. Joo. Kun ei täällä kamamäärällä varsinkin, niin Joo. ei uskalla laskea, antaa mennä vaan. Joo, pitää jarrutella. Jarruilla tosi paljon, niin väsähtää kyllä tässä rytyytyksessä. Joo. Parempi ajoissa huilata. Joo. Joo, siinä vaiheessa kun on loppu, niin se ei paljon hymyilyt. Paikat, missä maastopyörällä menisi suoraan, niin vähän mielellään tällä jo mutkittelee. Sulta tippu! Tää sieltä lähti. Tää. Jaha. Onneksi tuli minä perässä. Ihme, että se on... Siis mä huomasin, että jotain osui jalkaan. Joo. Mutta mä en kiinnittänyt siihen mitään huomiota sen takia, kun aika paljon heittänyt toi eturengas kiviä. Ai jaa. Joo. Sellainen kun on ajanut semmoista niin kun no hiekkateillä, missä on tällaista mursketta täys ne tiet, niin Joo. välillä alamäissä kovemmissa vauheissa, niin se heittää kiven. Joo. Taas putosi! Mä laitan tänne mulle sen vähäksi aikaa. Joo. Muistakaa vain, että Joo. se on täällä. Mä mietin, että olisi selkätaskussa varmaan pysynyt paremmin kuin tossa. Joo. Siis se on Joo, pysynyt... mäkin laitoin tuon 360 tonne laukkuun tähän alamäen alas, kun tää sen verran tuli tätä rynkytystä tässä. Se on pysynyt tuolla ihan hyvin, kun siinä on ollut se GoPro päässä. Niin aivan, kun se on painoa siellä. Joo. Niin ja sit se ei... Ja sit tulee kitkaa, kun se on niin iso Niin, siellä. eikä Joo. se mahu ihan kunnolla, kun toi on kiristetty Joo. tosta. Tulkaa vaan. Saa kädet huilata. Joo. Joo, eikä tässä enää kannata vauhtoja ottaa, kun tuossa tulee tuo T-risteys. Niin. Joo. No, tähän suuntaan paljon helpompi. Niin se loppuu, mutta se muuttuu tasaiseksi. Teillä kyllä jatkuu vielä 4 kilometriä. Noin, nyt tullaan Kesänkijärvelle. Oikealle olisi Kesängin keidas, mutta me käännytään nyt vasemmalle. Mennään vasemmalle tästä, niin Joo. ei tarvitse ajella pitkoksia. Joo. Tää on nyt tämmöistä mukavaa polkua sitten pitkän matkaa, että ei ole paljon isompia töyssyjä. Kiitos. Kiitos. Vaikka täällä pyöräilijöitähän täällä kuuluisi väistää, mutta tuohan kohteliaita jalankulkijoita. Joo. Aina pitää kiittää. Kyllä. Joo, kunhan vaan kumpakin suuntaan huomioiminen pelaa, niin kaikilla on kivaa. Niinpä. Hyvin se jaksaa vielä polkea, kun vaikka on Kittilästä tullut tänne. Mä sentään kävin vain ton tunturin yli. Niin hyvää paanaa, että tuli pian kiire väliin. Niin mä katsoin, että ei paina kilometrit vielä. Tähän tulee Varkaan kuru. Joo. Ja ylläksi se 1 3 pyöräilykieltopolusta niin lähti tonne ylös. Joo. Tuolta tunturilta tän jotain Varkaankurun reittiä. Se on ollut tää tästä näin, mutta se on ollut se on tullut tänne alas, jos on tullut alas, niin se on tullut tähän. Joo. Äkäshotellille tultiin sieltä. Joo, se on tää. Siinä oltiin, joo. Joo, se on juuri tämä Siinä sama, vaiheessa. mutta se on nyt vähän ehkä uusiutunut sen jälkeen. Joo. Jos oikein olisi jano, niin voisi juoda. Se on aika suht puhdasta. Mulla on se semmonen, Suodatin. se nyt Katadynin suodatinpullo mukana ja en oo sitä vielä kertaakaan tarvinnut. Et kun 3 pulloa on, niin on riittänyt ihan hyvin. Joo, Ihan vesijohtovesiä. aivan. Alimmaista mä käytän silleen, että mä kaadan siitä tonne isompaan sitten. Koska toi on niin paskanen, niin
Ei viiti suoraan siitä. Minkälainen sulla on nyt tästä niitten, nyt siis lähdekö se nyt sitten kohti kolaria tästä? Kolari ja pello. Joo. Mulla oli se no mikä se on? Pakasaivo suunnitelmissa, mutta mä saatan jättää sen väliin. Joo. Tullut kilsoja sen verran, että ja eilen ekstraa vielä. Niin just. Ja niitä on se tonni vielä jäljellä tällä reissulla. Tuossa on nyt sit vaihtoehdot, että mennään vähän Kuoppasta Soraa Äkäshotellille tai sitten Hiekkatietä. Onko Kuoppanen toivetta? Sora kuulostaa hyvältä. Mennään Kuoppasta Soraa. Joo. Kiitos. Kiitos. Vasemmalle ylös tosta. Mä en voi sanoa sulle päivän viimeinen ylämäki, kun niitä on tonne kolariin mennessä aika monta. Mut jos jotain positiivista, niin sehän on sitten tästä alaspäin koko laskua noin niinku kokonaisuutena. Niinpä. Tästä tulee lähestysvideo. Aikuisviihdettä. Joo, se on toi YouTube on kieltänyt aikuisviihteen julkaisun. Mies spandekseissa lähettää. Niin, kyllä. Keskellä puskaa. Tuolta mennään oikealle sitten. Tästä sinä olet silloin joskus leirikoulussa mennyt, silloin tää ei vain ole ollut sorastettu polku. Tää on ollut vaan muutaman vuoden vasta. Noista nousuista puheen ollen, niin mä oon ihmetellyt noita nousumetrimääriä, mitä Garmin mittaa. Yllättävän vähän. Joo. Et tuntuu kovemmalta. Niin. Ja tuossa kun käyt muutaman kerran ton maisematien kautta Ylläsjärvelle ja takaisin, niin siinä sä saat. Everestaamassa siinä. Joo. Täällä oli se jossakin, missä se oli Kanadassa vai missä se joku hiihtokeskus, missä se oli semmonen niinku tämmönen tapahtumat, kiivetään Mount Everestille. Ne menee kävelee rinnettä ylös ja sitten kondolilla alas niin monta kertaa, että tulee metrit täyteen. Joo, no sehän on pyöräilyssä se Everestaus kanssa juttu. Onhan niitä Suomessa ajettu montakin. Joo. Niin mut varmaan rullataan alas eikä tulla hissillä. Joo. No mut sillä ei oo pyörällä kauheasti merkitystä. Jalkaisin se olisi se alastulokin raskasta. No riippuu vähän polusta, mutta jos asfaltilla tulee, niin ei. Joo. Mutta jos äskeistä oltais tultu alas, niin kyllä joo. Kyllähän tää kun ei satulassa voi istua, niin käyhän tää, tai se semmonen rytyytyspätkä tuolla, niin kyllä se jalkoihin käy koko ajan. Tälle päivään ennustelin hellettä, mutta aika hyvin ollut pilvessä kyllä. Tää kelpaa kyllä, 15 astetta. Joo. Sanoo Garmin. No, mä menin ensin lähteä Sortseen, sit mä menin ulos, täällä on kylmä ja löin pitkät jalkaan. Mutta jaha, Äkäshotelli. Äkäshotelli. Joo. Mennään tonne. Joo, mua epäilytti tää kun on juhannusaatto, että saako mistään täältä mitään. Saa. Joo, sit mä laitoin Jounin kaupalle Facebookissa viestin, että miten sä ootte auki juhannusaattona? No, 9 asti. Joo. No, joskus 10 aikoin illalla laitoin viestiä ja puolessa minuutissa vastasivat, että kohtuullisen hyvin. Joo. Näillä reissuilla parasta ruokaa on se, missä on eniten kaloreita yleensä. Niin, aivan. Ei syö niin paljon kuin kuluttaa millään. Viime kesänä sillä 3 tonnin reissulla vähän vajaaseen 12 vuorokauteen, niin 3 kiloa tipahti. Joo. Tosin se tuli sitten bonusten kerran takaisin siinä syksyllä. Että olisikohan tossa pumppu, mitä sais käyttää? Vois tsekata paineet. Siinä näyttää pesupaikkaa, mutta tuossa on pumppu tuolla nurkan takana. Kukahan meillä tossa noilla on ilmaa?
Saadaan varmaan ilmaa lainata teille. Joo, toki. Muistakaa Kiitos. päivän päätteeksi tuo ilmoit takaisin. Joo. Kyseessä on Ai hitto, saattaa mennä etelään mun mukana. Joo. Mä pistän posti. laita vai. Siis voi olla, että mä tarvii edes lisää, mutta hyvä ehkä tsekata nyt taas ennen kuin menee muutamaksi päiväksi tonne mettän keskelle. Ei sieltä ole mitään lähtenyt edestä ainakaan. Eipä sieltäkään ole mitään lähtenyt. No tietysti hyvä silleen tässä vaiheessa testata, kun on rymistelty noin mäet. Niin nyt on mukavammat siellä. No joo, kyllä. Pikkasen on hiekkaa. En tarvitse. Mä luulen, että kaipaa pikkasen putsaamistakin jossain vaiheessa. Tossa mä ainakin hei sitten tossa selvänpyyn kulmalla, niin siinä on ihan pesupaikka. Joo, mä voisin vähän huuhella toi. Ei tuohon ole kiva laittaa lisää voiteluainettakaan. Eilen Niinku rasvautuslika, niin se on ei toimi pakompi. Joo. Tultiin tuolta tunturin yli, niin oli vähän hapokasta tuolla. Ihan ei tullut missään. Mikä siinä on? Joo. Huono kunto, pakko ruveta reenaamaan. Joo. Mulla on niin paljon parempi. Se Pistihän loppuu vaan tossa aina sitten niinku... On siellä yli puolet vielä jäljellä. Kuntoon. Ja pyörähdetään pesupaikalle ja sitten syömään. Kiitoksia, nähdään. Kiitos. Selvänpyyn pyöränpesupaikalla. Eli jos pillari on likainen, niin tässä saa tulla ilmaiseksi pesemään. Autoja ei saa pestä, mutta polkupyöriä kyllä. Mä en ehkä uskalla tuota tai runkolaukkuu kuitenkaan suihkutella. Jos se elektroniikka ei satukaan tykkäämään. Nämä on vaan aina näitä tämmöset liian hienot hampurilat, kun niitä joutuu syömään haarukalla ja veitsellä, kun ei mahu kerralla suuhun. On nää vain hyviä. Jes, sellainen oli päivän reissu ja seuraavakin videota tulee ja oliko se Mika S nimellä, kun se sulla on YouTubessa sun kanava? Kyllä. Joo, niin sieltä on ainakin sortteja oli niin kuin tältä reissulta. Joo, ainakin. yksi per päivä on tältä reissulta tarkoitus saada niitä tehtyä. Joo. Ja sitten joku pitempi tulee varmaan. Jonkunlainen fiilistelyvideo sitten Noniin. myöhemmin. Jes, ei, mutta oli mukava tavata ja hyvää reissua sulle vaan. Mene sinä kauppaan, minä lähden kotiin. Ja... Yes. Tämä oli loistava. Noniin. Nyt on sitten vähän tasaisempaa loppumatka.